Mulla on ollut Ellipse Zero käytössä nyt kuukauden verran ja tosiaan tuntuu erittäin hyvältä. Dynaaminen on se sana, mitä mä kuvailisin terää, eli tuntuu ketterältä, liukkaalta ja hyvin niin kuin hallittavalta terältä. Ja ehkä se isoin ero huomaa siinä kaaren luistelussa, kun se energia virtaa läpi terän sille, että se koko potkun ajan se siirtyy niin kuin siihen optimaaliseen kohtaan se paine. Ja sillä tuntuu, että se vauhti niin kuin on taloudellisempaa ja voimakkaampaa, niin on ollut kyllä iso semmoinen hyöty siitä uudesta muodosta. Ellipse Zeroa suosittelisin tietysti kaikille. Siinä on se kontaktipinta on vähän pienempi kuin sitten Ellipse 1 ja 2, mutta just se ketteryys, varsinkin semmoiselle pelaajalle, joka tykkää käyttää paljon kiihtyvää kaarrenluistelua, niin siinä se ero niin oli se huomattavampi näihin muihin teriin verrattuna. Ehkä semmoisen niin enemmän ehkä hyökkään terotus, mutta miksei pakkikin voisi niillä pelata. Et itse kokeilemalla eri eromuotoja niin pystyy sitten löytämään se oman parhaimman. Ellipse Zerolla ketteryys 5/5, ehdottoman hyvä pienessä tilassa ja just siinä kiihtyvässä liikkeessä niin virtaa läpi sen terän sen vauhdin, eli ketteryys on se tämän terän paltti.